Terve kaikki taas, jossain siellä missä lie. Tervetuloa Unturnetin pariin. Ja palaamme nyt vaikealla. Jee. No niin, elikkä mä en tunne tätä mappia. Vaikeassa se on vaikea. Koska en tiedä. Ja me pelataan vähän niinku hardcore-tyyli, eli jos me kuollaan, niin se oli sitä siinä. Elikäs. Yhtäkään hajua vintekään me mennään. Tai spawnata. Tässä ainakin näkyy, että tässä on iso seinä. Täällä on Trump ollut paikalla, ihan selkeästi. Trump kävi paikalla. Elikkä mitäs meidän pitää tehdä? Löydetään tie. Kaikki hyvin. Musta jotenkin tuntuu, että meillä ei ole mappia, ei tietenkään. Inventory on aha. Me saan sentään tämmösiä... Nykyään tommosia tavaroita. Minä en ole tätä peliä pelannut pitkään aikaan, tai no vähän aikaa. Niin. Mulla ei mitään hajua, mitä tähän tullut, paitsi tää uusi mappi tällä hetkellä. Ja sitten näet sä... Mikä tyyppi sä oot, niin sitä tavaraa sä saat. Mä tykkään olla varas, koska... Se niinku saat overkillia ja kaikkea ja sä oot hiljaisempi liikkuessa. Toki mun katsoi itelleni laittaa varmaan kuulokkeet. En muuta kuule varmaan täällä mitään, mitä täällä tapahtuu. Kaadetaan yksi tämmönen puu tästä, niin... Saadaan XP:tä. Pitäis ostaa uusi hiiri, kun tästä kuuluu ihan hirveä tämmönen napuus. Antaa olla, ei sitä saa kaadettua. Käy vaan hakea tuota kirves. Tosi täällä on jotain. Tunnen itseni suolaiseksi. Niin. En mä tiedä. Hei, täällä on talo, ei pitsit. Antakaa kirjas, mä haluun tuon lastosta. Hetkona. Se oli vaan kivi. Mä katsoin, että siinä joku vitsi revolveri. Vitsi kiinalainen kaveri. Plaakri. GTA vitosta. Mulla ei oo ees koko peliä. Crossbowi. Jees. Hetkona. Ai niin, tässä on mulla ei kyllä nyt taaskaan muistia. Mikä tää on? Me laatiin kartta jo. Mitä vitsiä? Moskova. Hetkonen, ollaan me... Missä vits me ollaan? Mä en tiedä näkyykö meidät täällä, mutta... Miks tuo yksi zombi on tuolla tuleessa? Antakaa mulle juusto. Juusto tänne! Ai se onkin pilaamutta. No keitos taas kussa. Minä toisin silti. Pikas aikään. Syö nyt sen juusto. Tää on oikeastaan aika kerta, kun mä edes löysin ton kartan koko vitsi pelissä. No ikinäistä. No ainakin nyt mä tiedän minkälainen tää mappi on. Nyt kun mä saisin joku vitsin GPS, että mä... Mikä vitsi tolla on? Mikä vitsi tuo? Ei nyt taikureita tänne pitänyt laittaa. Kuka mukaan päästä... Ei taikureita saa tuo vitsi. Miks taikureita? Tuu tänne. Ai perin. No tää ei kyllä kestä kauan. Voi vitsit, mä kuolen. Mä haluan tappaa sut. Vitsi! Vitsi siitteri. Taikoja käyttää. Jaa. No kiitos kun katsoitte, toivottavasti nautitte ja tämä oli vaan tämmönen katsaus.
Nää ehkä... Nää tuu jatkaa sitä rassaa jossain vaiheessa, mutta... Jos täällä on tämmösiä taikureita... Vitsi!